viime vuoden SM-karsinnoissa. Sehän SM-paikka ei tiukimmillaan yhdestä heitosta kiinni. Ja minä muistan vieläkin elävästi, kun eilisen sen yhden kirotun putin, mikä jäi siihen alarautaan. Ja nyt offarin ja alkukauden aikana töitä on tehty siihen, että nyt minä olen valmis. Ja siinä kohdassa, kun se tilanne tulee putti, tarvii upottaa, niin tulee mut vaihtoehtoa kuin pistää se pönttöön. Hyvää perjantai-iltaa. Tervetuloa uuden viikonlopun kisavlogin pariin. Ja nyt ollaan minulle itselle näyttämöistä ehkä sillä tärkeimmällä, eli amatöörien SM-karsintakiertueen ensimmäisessä osakilpailussa, eli huomenna suuntana Rautjärvi, Tehtaan puiston Frisbee Golf -rata. Rata on tuttu minulle entuudestaan, minä olen muutama kerran käynyt siellä pelaamassa, tykkään todella paljon. Minun käsitys siitä radasta on varmasti vääristynyt ja vähän vanha, koska minä olen käynyt pari vuotta sitten edellisen kerran pelaamassa siellä. Nykyään distanse on aika paljon enemmän, tarkkuutta on enemmän, niin voi olla, että väylät on niin sanotusti lyhentynyt tässä vuosien saatossa, mutta sen sitten huominen kertoo tarkemmin. Koko viime viikko meni aika intensiivisen reenileirin parissa, kun Niko tuli Helsinkiin pelaamaan. Me pelasin tiistai, keskiviikko, torstai, 2 kierrosta per päivä, yhteensä 6 rundia. Peli tuntuu järkyttävän hyvältä ja itsevarmalta tällä hetkellä. Voisinpa minä sanoa samaa kropasta. Minulla on siis sunnuntais lähtien vaivannut aika pahasti minun heittokäden olkapää vähän tuolta takaa. On ruvennut vihloa etenkin kämmenheitossa tosi paljon. Me pelasin siis noin kaikki kierrokset käytännössä backhand onlyna. Mä oon yrittänyt antaa niin paljon lepoaikaa sille olkapäälle kuin mahdollista ennen tätä kisaa. Nyt on hoidettu, huollettu, hierottu läpi aika tarkkaan. Niin toivotaan, että se nyt kestää. Mahdollisimman hyvin mä lähden vähän ehkä kipulääkepohjaisesti Buranan voimin pelaamaan nämä karsinat, koska tämä on tärkeä kisa. Ja minä haluan ottaa hän oikeasti kaiken irti himmaamatta, koska sitten tulee 2 viikon breikki kisoihin siinä välissä. Minä lähden fyssarille siinä välissä, niin nyt otetaan niinku kaikki irti. Kello on tällä hetkellä vähän 9 jälkeen perjantaina. Kello soi minulla 4.45 aamulla, koska me pelataan aamulohkossa. Eli 7:00 on ilmoittautuminen, 8:00 alkaa ensimmäinen kierros ja Lappeenrannasta ajaa vielä tunnin verran Rautjärvelle, niin nyt äkkiä unta palloon ja otetaan teitit aamusta ja heti sitten messiin. Lähdetään katsomaan, mitä huominen tuo tullessaan. Mut näihin kuviin, näihin tunnelmiin, ekanakin tervetuloa vlogin pariin ja hyvää yötä, jatketaan huomenna. Vittavalle 5 on karkeasti kello tällä hetkellä. Oikein hyvää huomenta, me tuli koirakaa käymään pihalla. Totta kai siis väsyttää, mutta on yllättävän virkeä tällä hetkellä. Tiedättekö työ sen fiiliksen, kun työ vaan herätti yhtäkkiä kesken yöt silleen kojong täysin virkeänä, mutta tietenkin siinä kohdassa miettii, että vielä 3 tuntia herätykseen ja jatkaa rauhas unia. No, mie heräsin nyt silleen, mutta sit vaan tajusin, että no, tästä sit tarvii nousta. Niin nyt ei muut kuin aamupalat sit seuraavaksi. Vähän kitusi, mulle nyt on ruokahalu yhtään, mie on pakannut paljon tiepäälle mukaan. Mie syön vähän kahvit messiä ja lähdetään hakemaan mun serkkupoika Miksu tulee myöskin pelaamaan. Niin lähdetään katsoa, miten virkeitä poikaa siellä sit on. Mut hei, hyvää huomenta. Kisapäivä on juhlapäivä. Kello on 5.30, matka Rautjärvelle on aloitettu. Minulle tuli etupenkille tommonen kyyti. Niko oli siis jossain riennoissa, siis kuskina kuitenkin. Ja se tuli vastaan minut ovella. Ja totesi, että sitä ei väsytä yhtään. Niin mikä tää äijä idea? Vittu, minä lähden kädiks! Niko, minulla on yksi kysymys. Mitä sitä kuuluisaa aktuaalista? En mä tiedä. Kai mä haluan katsoa, miten Brody pelaa. Ja lähdetään katsoa. Ja nyt se vetää autuaan tosta takosalattiin sit vieressä. Aina en ymmärrä, mikä tätä nuorisoa on riivaa, mutta tää on jo ihan next level settiä. Ei mitään, lähdetään ottaa serkkupoika kyytiin. Mitä järkeä. Ei mitään, miksi sua on saatu kyytiin? Millä fiiliksi lähdetään tähän turneeseen? No vähän kohtalaisilla. Putti tuntuu itse aika hyvälle tällä hetkellä, mutta drive-peli vielä hokee paikkansa, kun itsehän sain tämän vuoden myös sen Team Sporta sopimuksen, niin väki meni ihan uusiksi, niin vielä hakee driverit paikkansa, mutta
hyvillä mielellä lähdetään kierrokselle. Ei muut kuin hanaa, jatketaan Rautjärvellä. Roppa tuntuu äärimmäisen hyvältä ja lämpimältä tällä hetkellä. Heitto on tosi vaivattoma olosta. Kello on nyt 7.28, ei muut kuin pelaajakokouksen kautta ensimmäiseen kierrokseen. Siinä on minun caddy for the round. Ja Niko varmasti saa vähän kuvattuukin minulle. All right. Ensimmäinen kierros on paketoitu. Tää on tämmönen pikainen fiivistely tässä välissä. Sanotaan, että minun peli odotti koko aika vähän niinku käyntiin lähtemistä tavallaan. Et minulla olisi ollut siis täydet edellytykset pelata varmaan 10 alle tuolla, mutta kun putti ei osu, niin se ei osu. What you gonna do? Ja sit viimeisellä 4 väylällä olkapäässä on lopullisesti tässä irti. Ja se on aika vaikea heittää, kun miettii, että joka ikinen asento vihloa, niin me otin bogi tupla. Se vähän vesitti ton vahvemman tuloksentekopotentiaalin. 3 päällä oli niinku rundi lopputulos vähän yli 900 reitattu. Niinku siis todella pettynyt tiivistetysti. Mut nyt meillä on pari tuntia aikaa seuraava kierroksen alkuun. Nyt vedetään kunnon rötinät tähän väliin ja ruvetaan sitten valmistautumaan toiseen kierrokseen. Nyt on lääkitykset kohillaan, niin tästä pitäisi ehkä lähteä niin kuin vähän paremmin, että toi kipu ei vaivaisi niin paljon. Alright, kello on nyt vähän yli 2. Tässä oli siis 2,5 tuntia kierrosten välissä. Mie otin pienet tirsatkin tässä välissä. Nikon otti myöskin tirsoja. Ja tän rundin pelikirja on nyt siis kuuma geeliä ja täältä löytyy siis sekä Buranaa että parasetamolia. Nyt on mies lääkitty, olkapäähän ei koske enää, polttaa sen sijaan erittäin paljon, mutta toivotaan, että nyt pystyy foree heittämään niin kuin esteettä. Sää on kaikkea muut kuin kiva. Täällä tuli aikaisemmin rakeita, nyt tulee vettä. Ja ilmeisesti veden tulo jatkuu. Kyllä. Oh boy. Oh boy. Tästä tulee niin henkisesti kuin fyysisesti. Yksi rajuimpia kierroksia, mutta ei se mitään. Minun tavoite on nousta leaderboardissa nyt ylöspäin, koska viime rundi oli kauhea. Lähdetään katsoa, mitä toinen rundi tuo tullessa. 2 rundia pelattu. Miksu, heitä siellä nyt ekana ajatuksessa. No, koko ajan paranemaan päin. Eka kierros plus 1. Ja toinen kierros miinus 1. Oman reitingin yläpuolella, se on ihan positiivista. Kärkeä se 7 heittoa, 5 heittoa sinne top 6 mahdollista vielä. Ja toiveikkaana huomista kohe, ei muuta. Se on hyvä, että jollain on toiveita. Ei siis, se on niin saakelin turhauttavaa pelata, kun peli vähän niin kuin koko aika odottaa, että se käynnistyy. Että se ei ole niin kuin huonoa, mutta ei se ole hyvääkään. Puttipeli minulla oli aivan tätä ripulia tänään ihan suoraan sanottuna. Me laskin, että minä ekalla rundilla voinut pelata joku 10 alle. Jos minulla olisi C1 ollut ees 85%, niin olisi voinut pelata todella paljon enemmän. Kakkosrundilla tuuli aika paljon kovempaa. Ja sanotaan, että se on aika vaikea pelata olkapää vammasena rataa, missä oikea käden rystyhyssä väyli on 14/18. Niin tämän tietää niin kuin heittäneensä varmasti illalla. Et saakeli. Sain parannettua 1. Parannus, se on pienikin parannus. Ja todella surkeasta vaan surkeaan. Et reittingin alapuolella mennään aika pitkällä tällä hetkellä. Tai no ei paljon, mutta sen verran peli tuntui ihan. Mut joo,
ja metin ja lähdetään huoltaa mieskuntoon ja yritetään huomenna uudestaan. Huomenna joo, tulee. Jatketaan kotona. Jokaisella meistä on omat lauantai-iltamme aktiviteetit. Kello on 8 illalla. Minut jäi siis niin paljon syömään toi kierrosten putti-prosentti. Minun siis drive-tarkkuus ekalla kierroksella oli 100%, kakkoskierroksella joku 89%. Minä olin melkein 70% C2, 40% C1. Eli minulla olisi ollut täysin realistiset mahdollisuudet niin ottaa niin paljon korkeampaa skorea. Minä olen sahannut minun puttitekniikan siis tosi hyväksi, mutta tuossa kisatilanteessa kaikki lähti. Niin minä tulen nyt ottaa ihan vaan muutaman toiston tässä sisällä, että minä saan vaan sen niin kuin liikeradan taas iskostettua niin kuin oman tuntuseksi, että sitä saisi huomiseksi parannettua. Mitä koissu? Tuolta. Paino taakse, tuossa lähtee puntti. Pieni taakse. Ei, liian alas. Se menee heti alas. Niin turhauttava. Miksi? Tuolta. Heti lähti. Heti parempi. Ja niin ja sinne. Heti parempi. No, nyt se oli sen tuntunen, mitä pitää. Sama toistetaan, eli tuossa on kulma, jalka taakse, nokka ylös, paino, nosto. Toi on se putti. Tolt sen pitää tuntua. Tää ei ole helppo laji todellakaan, mutta no, maailman parhaita ennäks ollakaan, mutta sitä kohti tehdään töitä. Mut nyt ilta päättää hyvää fiilikseen, pistetään yksi kappale jotain pikku trickshotteja. En tiedä kuuluuks mikki miten pitkälle, mutta tuolta reunasta on semmonen 2-5, melkein 30 korille. Oi! Yes! Come on! Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Oikein hyvää yötä. Jatketaan huomenna. Voi voi. Tää on aina hyvä aloittaa haukotuksella. Finaalipäivän aamupäivä. Vajaa tunti kierroksen alkuun. Kroppa tuntuu ihan ok hyvältä. Vähän semmonen uninen väsynyt totta kai olkapäähän. Nyt jomottaa niin kun lääkkeet vaikuttaa, mutta lähdetään pelaamaan. Tajusin, että mä ajattelen just niitä samoja ajatuksia kuin mitä junnuna kun futist pelasi silleen, että on kolme ottelua hävitty putkeen ja vastaan tulee niin kuin maakunnan paras joukkue. Valmentaja sanoo sen, että hei, yritetään parhaamme ja koitetaan pitää hauskaa. mä lähdin ihan niillä fiiliksellä tähän kierrokseen, että no, katsotaan mitä sieltä irtoo. Ennustettiin vesisade, että nyt on vieläkin tihku, mutta se vissiin siirtynee tästä niin kuin meidän kierroksen aikana pois sitten. Mutta ei mitään, pidemmittä puhetta lämpän kautta kohti finaalikierrosta. Ei muuta kuin palkkarit kitusiin. Kisa on paketoitu. Me pelasin viimeisen kierroksen kaksi päälle. Myt ees harmita. Nimittäin me pistän tohon siis C1-putti oli 90% tuolla vikalla rundilla. Elikkä se illalla tehty reeni ei todellakaan mennyt hukkaan. Minä olen tosi iloinen siitä, että minä löysin sen kisatilanteen puttaamisen nyt. Toki siellä oli aika tuulista, sato jonkun verran, se myrkytti drivea. Pari harvinaista siis kiekkovalintavirhettä tapahtui siellä. Ne ei tähän kameralle tullut, mutta siis yhdellä väylällä ihan valitsin väärän kiekon, mikä täysin kääntyi yli, johti OB:lle. Toinen, minkä paino on täysin pitkäksi, ne oli vaan niinku hölmöjä, mitä olisi ihan hyvin voinut puottaa pois. Mutta se, että all in all, siis en ole tyytyväinen mun suoritukseen tässä kisassa todellakaan, mutta tämä on tätä amatöörin arkea. Joskus päivät ovat enemmän vihreitä, joskus enemmän punaisia kuin toiset. What you gonna do?
Ratingit 9.11, 9.30, 9.24, eli alle mentiin, ei törkeästi, 9.22 oli niinku keskiarvo, eli 10 pistettä, vähän reilu yhden heiton. Ei mikään kaoottinen, mutta silti S-paikasta jäätiin aika kauas. Mutta tämä oli tämän viikonlopun vire. Minkäs sille teet? Olkapää ei voi hyvin. Sen verran tiivistä nyt. Niin kun lääkkeellä mentiin viimeinenkin kierros, mutta nyt päästään lepäilemään. Lähdetään tutkituttamaan se Joonas Merelällä JK Sportterapyn kanssa. Katsotaan, että se saataisiin kondikseen. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin päätetään tämä logi kaunista Simpeleen maisemista. Ja me toivotaan oikein rattosaa vappua. Meikin lähden tästä vapuviettoon heti protskujuoman jälkeen. Hei, me nähdään seuraavassa videossa. Lähtekää heittämään. Adios.